Jaha. Aika korkealla menee kone. Viivo vaan näkyy. Tommonen. Saiskohan sen tarkennettua? Kokeillaan. Niin, tää ulkoinen tätä kuvailin tota vähän tota konetta. Joo, siinä on joku jättänyt pitti aukasta, niin ilmeisesti siinä on kaloja. En tiedä sitten. Ilmeisesti kyllähän niistäkin on joku hyvät soppakalat saanut. Tosotta. Täällä on täällä kävelymat. Mä en niitä mihkään kyllä lähde kiikuttaa. Olkoot siinä, jos joku mettän eläimet käy syömässä, niin olkoot siinä. Tänään. Soppakaloja siinä sitten. Ois ollut jo tänään. Olkoot siinä, niin. Siinä on ollut hyvä kalo. En tiedä. Ainakin noita. Ois pistänyt paistinpannulle ja poriseeni. Niin ai että, kyllä olisi ollut menoa sitä hyviä. Mutta kuka noita nyt tosta enää piti tiedä, kuinka kauan ne siinä on ollut. Että näin. Näin tällä. Niin. Pakalat. Siinä. No, jatketaan matkaa. En mä tiennyt, olisiko nyt taas paistinpannulla vaikka pistänyt. Olisi jäänyt vaikka aikana. Pakkaseita, kohan ne nyt pakkasessa tavallaan, mutta tavallaan pakkasessa, mutta olisi pieni nyt tonne kotiopakkaseen. Tiedä mistä ne on hongittu. Siinä ne on. Antaa olla siinä. Mä en niitä rupea kiikuttaa mihinkään. Antaa. Mulla on siinä. Mä olisin vienyt ainakin. En mä ihan noin paljon varmaan olisi onkin, mutta muutaman ottanut ja pistänyt paistinpannulle. Hyvä kalat. En tiedä, vitti onkia, kun ei tiedä mitä siellä on. Tällään. Näin. Niin, soppakalat. Taka paistinpannulla. Niin, kuvataan sopia pikkasen vähän Nokian virtaa tässä. On niin hienon näköistä. Joo, löysin tuossa tosiaan, oli joku jättänyt kaloja siihen.